Hyvää päivää kaikille, minä olen Jelpe kuten aina ja se on Isaac taas vaihteeksi. Win streak miinus 11 menossa viime videon jälkeen pelannut ollenkaan ja joo, milläs me lähdetään liikkeelle? Viimeksi me koitettiin Samsonilla ja mentiin boss rushiin, mutta feilattiin mun mielestä, taisi ollut tällainen, mutta mä mietin, että pitäisikö tänään kokeilla uutta keeperiä, koska sitä on buffattu ja sillä en tiedä mitä vittua me pitäisi tehdä. Varmaan sitä uutta reittiä. Mennään taas normaalilla katsomaan miten se toimii ja katsotaan miten onnistutaan opetella kaikki. Tämä pitäisi ampua nyt nopeammin. Täällä on pieni, oliko se keeperillä aina kova damage 4.2? Mulla on kolme kolikkoa, joten tämä pitäisi olla good ja siitä saman tien 20-20, niin tämä on muutakin vähän kovempaa. Me damage putos tosta noin, kun me saatiin tuo 2020. Eiku niin, 2020 teki jonkun, sekin sai jonkun nerfin, mä en muista mikä se tarkalleen oli. Noin. Hyvä startti, mut mites teillä menee? Mikäs teidän viikonloppusuunnitelmat on? Itellä nyt ei oo paljon suunnitelma. Lidlissä pitäis kyllä varmaan lähteä käymään. Ehkä. Ja joo. Oli viime viikolla nyt töitä, mä olin sellaisessa lihatukussa tekemässä vähän hommia tämän päivän. Nää töitä tuhotte mun chargen, pysykää pois. Okei, palopeni, ei. Moin. Jep, mennään vaan bossiin ja se on Fini. Taas päästään sinne taas Motheria vastaan. Tässä varmaan Bethanyllekin taas tehdä jotain uutta, että saa silloin unlockkeja. Noin ja sitten noin ja noin. Caffeine pill, sweets upsize down ja pillerimme on Wurp. Miks mä saan aina Wurpin joka vitun kerta? Mennään tänne alas. No se olisiko, jos mä olisin keeperillä se eka haamo, jolla mä saan tän tehtyä tän nimen Motherin. Siellä elät vielä, perkele. Leechit helvettiin ja noin ja... Tuu tänne sieltä saatana mato. Kiitos. Aha, tää oli uutta. Ja te tulitte. Ränkki. Noin, ihan vain. Kerras meidän item-ruumissa. Sci-Fly, tää oli uusi, sen takia mä otin sen. Protector, mitä se niinku tekee? Blokkaako se kuteja? En mä sanakaan tossa tehnyt mitään. What the fuck? Okei, se blokkaa kuteja. Jeesus Kristus. Tai jotain. Ainakin se tuntuu hyökkäävän tolleen niinku... jännästi. Mä en tiedä, mitä noin punaiset napit tekee. Kuka elää sinä? Mä olisin nähnyt sua melkein. Ja on täällä. Se niinku heti kun kuti on tulos mua päin toi niinku kökkä kimppu. Käydäs muuten kannasta tuolla kaupassa, koska me päästään sinne ilmaisiksi. Entäs edelleen tänne kulppillerit? Toi on toi trinket-smeltteri. Enpä nyt taida ottaa mitään. Onks toi joku juttu, että bossi on vie auki, ellei tuota nappia painetta jotain, koska siinä on toi bossi kuva? Ehkä. Niin. Lil Blub. Matoja. Sitä taas ikuisuuden ampuu, kun oli tierappeja. Mäkin laski siinä 2020s, vai laskiks ne? Itseasiassa 2020 ei taida laskee mun tier-dileitä. Mun ulkonäkö on melkein vaan lentävä Keiichi. Jos mä muistan, että Keiichi olisi yks. Mä veikkaan, että tää ei ihan blokkaa kaikkea kuteen kuitenkaan. Okei. Te elätte vielä. Teillä kauan. Mikä vittu on tämä? Ai, otan tiersappi, joo. Otan aikaisemminkin tän.
15 kolikkoa, että saadaan lapio. Okei, nämä on aika kalliita ne Devil Dealit sitten. Ei ole sellaisen rahaa. Hiper tosiaan nykyään sanoilla kolikoilla noin diilit. Mä voisin kyllä käyttää ehkä tota mun uuden shittiä enemmän. Downpour. Tuossa on meidän valkoinen liekki. Ei saatana. Noin. Samoin peilihuone. Nee. Ei siitä saa. Näkymättömiä paskapäitä. Näköjään tekee nämä kans, jos se osuu. Se on ihan hyvä. Piercing tiers on aika kova, mä otan sen. Tässä on meidän peili, selvä. Miksi mä oon tällaisen ihme rytmissä? Onko tää taas 2020 joku meemi? Ei ammu niinku rytmittää, niin sit välillä tulee tolleen niinku... Joo. Herras tuhoamassa meidän sielu. Missä vitossa se oli? Täällä. Joo. No. Din, din, din. Täällä ei ole mitään, mitä ei mennyt tänne. Peiliin. Vum. Tänne. Noin. Otetaan tää avaim... Ei, noin. En sano tää avaimeksi jostain syystä. Pitää joskus testata kans vetää tää niinku Lostilla toi peilimaailma niinku läpi jänks. Katsotaan mitä sieltä tapahtuu. Jos mua vetää peilimaailma. Tai koko... Hyvä hoidon. Noin. Yes, sir. Mä oon persestä näin kärpäiset, kun nää pyörii tälleen ihan oudosti. Sci-fly nyt näkyy blokkia aika hyvin kyllä nää kurit. Nyt mä pystyn testaamaan mun teoriaa. Okei, toi on silti auki, mut... En tiedä mitä toi nappi tekee. Osoitetaan sut. Kymppi. Sille ei paljoa tee. Ota mitään. Mä menen bossiin. Se on Min Min. Miks Min Min olisi joku armsahma? Sä sulkee näitä vittumaisia kärpäsiä, josta... Yes, sir. Lisää tiersappeja. Olis täällä maksaa kaikki. Goat headia toi, mutta ei mulla rahaa tällaiseen. Perkele. No nyt on. Ootas. Kukoppe on laajalla syvä. Goat headi taas on se, jos mä tota... No sen. Ton. Vedetään tällä. Ihan vaan kun tota... Toi... Mitä mä olin selittämässä? Kuitenkin, jos me saadaan code-headi, niin me yritetään maksamaan, sit mulla ei välttämättä ole rahaa siihen, joten... Pidetään näin. Nyt meidän pitäisi taas tehdä se puzzle, mutta mun mielestä se on tokas kerroksessa vasta. Siellä on meidän bossi jo. Tämä on meidän itemi. Oli keppi, niin avain. Nyt tonne pitäisi päästä, kun lentämällä. En käy tuollakaan. Apua. Tämä Sci-Fly vaan blokkas kaiken. Jesus Christ, toi on oikeesti ihan hyvä, kun se blokkii noin hyvin. Ui, okei, tota se ei pysty blokkimaan. Ups, mulla ei enää sitä vitu paskapäätä. Mistake.
opassamme on persettä. Tässä moving box löytyy. Ups, mä otin vahingossa emperori. No, parempi kuin wurppi. Jos pitää testata ehkä tuolla soymilk-tyypeillä, kuinka paljon tää psyvolite blokki. Nyt tulee enemmän. Ai saatana. Pillerimme on. Range down. Speedikin on aika low, vaikka se on nopeampi kuin normaalisti. Mitäs me ei mene eteen itse? Ui. Okei, hyppii. Putoo paskaa niskaa. Tietenkään tuu kolikoita. Tää blokkii kaiken. Insane. Mikä on mysteeri? Book of Revelations, okei. Okay. Otetaan vähän kärpäsiä sit siitä. Toinen buukki jo. Taitais varmaan toi. Koska oli bookwormi, jos me saadaan vielä yksi kirja. Nice. Tätä toi. Great Gideon. Apua. Ja siellä saatana hengiltä. Noin. Kuole. Noin kestää taas ikuisuuden. Kuolkaa pois, kuolkaa pois. Hyvän räjähti se just sopivasti. Don't suck me! Wow, saatana. Spider-Spen persettä. Joku tää tier delay on vitun outo. Mä en ymmärrä tätä 2020, kun se ei ammu välillä ja sit välillä ampuu. Tällä hetkellä painaa niinku pohjaa tänne, että se ampuu koko ajan. Se pitää tällaisia vitunmoisia taukoja. Taas tollonen, mikä ei kuole. Mä voisin ehkä popata tämänkin, että mä saan enemmän lämää. Lol, miksi ei ole kuollut? Mä teen lämää, kun mulla tein Book of Pelaajalles käytös. Rikele, kuolkaa nytte. Vaikea osu, kun ei tää pysty ampumaan tää kiipperi. Mä oon saanut tiertappeen vitusti, mutta ei siltikään ammu nopeesti. Ärsyttävää. Vaan. Jeesus juise on damagea ja rangea. Mä vaan alaspäin. Joo, kyllä. Näin, epic. Oho. Mä väsykkää. Päätäkin vähän jomottaa. Jomottanut pari päivää. On niskat vähän jumissa, kun sä oot töistä. Vietään se bossireitti. Me mitattiin ne muut napit vielä. Täällä on yksi. Kuole pois. Kiitos. Tällä kertaa meillä on Brimstone ja katsoa miten se menee se meidän epic fight sitten. Varmaan ihan vitu perselle. Koska silloin mulla kantui aika kovin se Brimstone silloin viimeksi kun me koetettiin. Ai vittu mä vihaan näitä kärpäsiä. Aha, te ammutte RNG-kiviä, selvä.
kolikoita. Ei, Jacob Sladder on hyvä. Asen. Ja tätäkin on nerfattu. Mikä nyt kun mulla olisi enemmän fire rateä. Okei. Varmaan yksi. Voisi ottaa ehkä toisenkin, ettei mä kuole. No. Se on vittomainen juosta sinne Mumfightiin sitten. Niin. Tai Mother. Tai pakoon. On tää vielä mitään mousolia mikin asti. Niin. Tai miten tää on, mä onnistuu. Ai, perkeleen tuli kärpäset. Jompu X-ää tante, muista se. Onks toi nyt moving box vai onks toi joku muu? Mulla ei rahaa tohon. Rip. Boom. Yield. Se on meidän viimeinen nappi. No syö kaikki kuudit. Tietenkin se materi ampuu vaan normi kuuteen, sit pystyy vaikka helposti dotkeen varmaan tällä Psy-Flyllä ne. Missä se nappi on? Perkele. Siellä. Näin, sit mennään jostain sitä paskapäätä pakoon. Miksi mä avoin tai en? No tietenkin mulla on aika paljon pommeja, joten voin helposti ottaa sen. Noin. Mun menetään, jos mä otan damakea. Tää on vaan vähän pasta sitä materia pakoa, koska saan ottaa 3 osumaa. Nyt jos mulla olisi esim. Swallowed Penny, niin tää on aika easy lemon squeeze. Okei. Okay. Appi. Päälle mä pääse. Nää heittää mulle pommeja, sit mun tää pam mennä tässä. Tää on varmaan ehkä vittumaisen huono. Tähän mä kuolen, jos mä kuolen. Tähän niin ehkä kanssa. Se on helposti ollut viimeksi, kun siellä ei ole kauhemmin tarvitse heittää pommeja, sillä vaan sellainen putslehuone. Tää vaan saadaan väistää, se on siinä. Sellainen. Okei. Okay. Mulle pommeja tai mitään mistä räjäyttää. No, saaks mä lähteä? Kiitos. Hyppää! Ja siihen saat osua edes. Hyvä kun pysyt siinä, satana runkkari. Ovesta sisään! Perkele! Okei, mä kuolin. Ei voi mitään. Perkele. Okei. Okay. En tiedä, jaksaako nyt aloittaa tässä kestää taas niin kauan sitten, jos päästä sinne, niin... Harmi. Saat ainakin se Psy-Fly pois listalta. Taas mitä täältä puuttuu vielä. Godheadia ei ole nähty. Tästä puuttuu joku, en tiedä mikä tämä on. Tää on varmaan Afterbirth Plus-itemi vielä. Joo, koska Voidi tossa noin. Jaa. Nääkin on Afterbirth Plusia, mutta ei siitäkään paljoa puutu. Se yksi sieltä, nämä 3. Tosta 2, 5 ainakin. Nää taitaa olla jo uusia. Joo. Ai sorry, mun rice. Steppi. Psy-Fly. Flamboyant Protector. Joo. Mä nyt ihan samalta kuin se silmä juttu. Melkein. Mä en sitä tiedä kaikki, mitä... Tämä saatiin siinä yhdessä Bethan-runissa. Tiedässä Shot Speed Up. Kuuko Firtoissa on se Bethan juttu. Tää oli se iso sellainen Lemon Mishappi. Dirty Mind, tää oli se, mikä mun oikeutettiin siitä challengesta, mikä ei tullutkaan nauhalle koskaan. Halo of Tears, tää oli hyvä. Täällä mä sain sen
Oliko se Bethan yllä just sen deliriumin down? Ja tätä mä en tajunnut, miten tää toimii. Mä sen sain. Hmm. Eyedropsi tuli tänään kanssa, joo. Aikaisemmin. Battery pack. Eternal D6. Tää on se, millä Losti aloittaa. All Speed HD. Saanko mä tän nauhalle? Mun mielestä sain. Tropikamide. Ihmen nimi. Tähän ok. Se antaa niinku plus yksi lowesta, että mä saisin yhdessä päässä, kun pelasin itekseni aikaisemmin. Silloin julkaisupäivänä. Mut tota, joo. Eipä mulla muuta. Vähän lyhkäsempi video tällä kertaa, mutta joo. Mulla muutenkin alkaa energiatasot olla lopussa väsyttää niin saatanasti ja päätä särkeä, joten lopetellaan tältä erää tähän näin. Maanantaina lisää, katsotaan mitä sitten tehdään, varmaan kokeillaan Bethan yllä taas pitkästä aikaa, sitten jo. Eipä mulla muuta, kiitos kun katsoitte, jättäkää kommenttia mitä piditte ja ensi kertaan se on moi moi.